en kommentoi sitä peliä. Vähän samanlainen peli kuin eilen. Et ois ollut ehkä kiva saada vähän enemmän ralleja peliä, että ois päässyt vähän, niinku sais parempaa pallotusta. Mä sain ne pistet tosi helposti, että mä en joutunut oikeastaan tekemään hirveästi töitä niiden eteen. Niin, mut ihan sellainen niinku rutiinivoitto. Okei. Sitten seuraavaksi välierät edessä. Miks joo. Niin? Mun täytyy tulla toi mun seurakaveri Riikka Sinkko. No ei me se olla Riikan kautta lähtö kisoissa pitkään aikaa ja vaikka mä asun Tanskassa ja täällä Suomessa, niin se on sielläkin käynyt treenaamassa ja eilen aamulla treenattiin yhdessä, niin tuttu vastustaja. Toivottavasti samalla tavalla rauhallisesti pelaisin sen välierän myös. Okei. Onko se se avain, millä sitten myös kuittelet, että voit siitä vielä päästä jatkoon rauhallisella pelillä vai? Joo. Koska tai niin, mä oon niinku harjoitellut paljon sitä, että olisi niinku paljon rauhallisempia siellä kentällä, ettei ota turhaa stressiä ja niinku, okei, virheitä tulee kaikille, niin kyllä se niinku huomaa siinä pelissäkin, niin ei niitä virheitä tule niin paljon, jos niitä ei niinku hyväksy, vaan että niitä tulee. Selvä, kiitos. Joo.